Nyt. Moi! Tänään meillä on Siin Oomalle vs Son Jadon. Ja siis me pelataan nyt UFCtä, koska toi Minecraft, mä tajusin, että se on äidillä ja mä oon nyt iskällä, niin sitä ei pysty pelata. Oottakaa, mä siirrän vähän tätä sohvaa. Niin tästä voi tulla vähän ääntä. Nonni. Noin. Ja sitten toi. Nonni. Ja nyt se on VS. Mä oon toi Oomalle, joten tää. Jolla on vähän outo. Toi alkaa nyt potkii ja vielä. Ja uppercut. Boom. Okei, nyt tapahtuu. Otetaan tosta. Hep. Okei, mitään. Hei. Anna nyt yritä mitään. Mä teen sulle muuten speed. Siis speed. Okei, ehkä speed. Ehkä se lyö. Sitten tällöin. Oten tällöin. Bio. Heippa. Bio. Heippa. Oh hell no. Okei, se lyö mua. Ei mitään. Mennään ylös. Annapa nyt yritä. Yritä helmistas. Noin. Sitten tosta. Okei, nyt pitää vähän chillaa. Sitten tolleen. Okei, ei osu. Entäpäs tolleen? Ei osu. Nyt se aina pitää olla. Oh no, mä hävisin. Ei mitään, otetaan uusi peli. Otetaan uusi peli. Ei haittaa, jos mä hävisin. Ei mitään. Ei mitään, hyvä peli. Kato, se teki tuolleen. Mun pää murtu. No, Oomalle on niin hyvä, mutta mä halusin vähän aloittaa huonosta ja sit hyvästä. Okei, nyt otetaan laukailua. Se on nyt keski. Keski hyvä. Ja sitten niin me ollaan red. Otetaan ehkäpäs Khabib. Ei Khabib. Amsa Gregor. Otetaan Amsa Gregor. vs Arnold Allen. Otetaan Arnold Allen. Ja sit pitää vielä editoida tää video. Laittaa vielä. Editoida tää video. Laittaa vielä. Sitten tosta tulee. Editoida ja sitten laittaa vielä tänne näin. Nonni. Noin. Sitten toinen. Mä skippasin nyt sen. Please. Yksi kikki. Tosta. Okei, mitään. Tulla. Mitään. Se lyö. Okei, mitään. Tuossa on. Okei, mitään. Toinen puoli. Piu. Uppercut. Tähän.
Hyppäs uppercut. Potku. Toiseen suuntaan. Heippa, se vähän kaatuu. Joo. Ja sitten boom. Boom. Kuinka mun stamina näyttää? Stamina näyttää teille. Plus uppercut. Uppercut. Sitten. Ottakaa tänne. Se teki mulle uppercut. Miks mä hävin koko ajan? Oota, onks tää pro level? Mä oon vahingossa pro level, mut ei haittaa pro level. Ehkä hävitään kaikki, mut ei haittaa. Pro level on aika hyvä. Mä en oo lähellekään pro level. Mä oon vasta easy tai normal. Normal joo. Tai sitten on normal, tai en mä tiedä. Ainakin pro. Okei, nyt me otetaan kaikista paras. Islam Makhachev. Tai Khabib Nurmagomedov. Kido. Ja okei, me otetaan Khabib. Come here, Khabib. Ja ves. Alvarez me voitetaan joskus hävitään. Ja näin, nyt on UFC. Tää on siis UFC 4, on jo UFC 5. Mut en mä jaksa, UFC maksaa 5 miljoonaa euroa. Khabib on 31 ja Eddie Alvarez on 32-vuotias. Okei. Hyvä. Joo, okei, mitä. No niin, otetaan vaan kaikki pois, en mä jaksa, pois. Ei, mä tiedä mikä mun olisi ottaa. Kyllä on niinku kaikista paljon. Yksi potku. Joo. Mä maahan. Tähän. Boom, uppercut. No uppercut, and it is. Kaatu Khabib. Nyt mun stamina on GG. Tente. Tosta. Mun stamina. Chill. Mun stamina puoli. Heippa. Mun stamina. Miksi mun stamina on koko ajan näin GG? Mä olin just myöhässä, miksi mun pitää tehdä niin? Miksi? Mitä suojaa? Come here. Heippa. Ja heippa. Okei, ehkä mä voin tää. Heippa. Biu. Ja otan pro level. Mä en oo lähellekään pro level. Näettekö mikä se teki? Nyt pitää vähän suojaa. Mistä ei tee uppercut? Tee uppercut. Sitä sattuu niin paljon. Boom. Älä nyt tee oikeesti Alvarez. Mä vihaan sua Alvarez. Ei mitään, se lyö. Mene ylös. Get up. Ylös. Kato, se silmä on musta. Älä koko ajan Alvarez, please, tee tota.
Mitä mä teen tänne? Tänne. Mä teen tälleen. Ja se väistää tietenkin sen. Se väistää. Se väistää. Enter. Vähän dead kick. Okei, enter. Selvä. Mä tehdään näin. Mä tehdään siis näin. Näin. Okei. One round. Tää on niinku roundi. Nyt loppuroundi. Kato miten sun on just lyömässä. Näettekö te? Te näyttää sille, te näyttää. Joo, siis mä oon Gabib. Joten tää toinen. Joka just äsken potkas. Boom. Boom. Mun stamina. Mä kuolen kohta. Nyt pitää vähän chillaa. Ei saa koko ajan myötä. Lähde pois. Anteeksi. En mä sanonut mitään. Näin. Sä teet mitään sulle. Se on minä kyllä näin. No tuu vähän lähemmäs, en mä jaksa näin. On hieno. Anteeksi Alvarez, anteeksi. Anteeksi jos mä tein jotain. Anteeksi. Oh hell no. Oota, mä menen nyt pois. Mennään pois. Tää on guit. Mä kattoo, onks tää pro level. Mä katson ite easy leveliä. Pro level on lyhyt. Hard. Easy. No niin. Ehkä me otetaan nyt, äsken oli vähän poikia. Otetaan ehkä tytöt. Tai otetaan vähän poikia se. Tää video on nyt vähän pitkä. Se ei varmaan haittaa. Tässä mun paras Justin Gaethje. Marokoston tätä. Vs. Rafael dos Anjos. Jiu-jitsu. Kattokaa, siellä lukee kickboxer ja se on tähdet sen vieressä. Ja sit on tähdet ja sen vieressä dos Anjos. Jiu-jitsu. Mä oon tän puolinomainen. Toi. Täyttekö te nyt? Mamma mia. Okei. No niin, mitä? Lähde pois. No niin, mä oon 31, tuo on 35. Me voitetaan, tuo on niin vanha, toi on pappa. No niin, mä näyksä. Skip. Jos tässä on parasta, tää etsi tekee Superman Punch. Fiu. Heippa. Fiu. Menee maahan, se menee maahan. Come here, mä tuu ylös. Okei, uus. Tuomari. Mitä sä potkaset? Anteeksi, bro. En sä surmaa.